Morjesta, morjesta. Aika astua Zeldan taianomaiseen maailmaan, ja Twilight Princessissä ollaankin päästy jo ensimmäiseen luolastoon. Eli tosiaan, kun jotkut ovat sitä mieltä, että Zeldan sielu on sen luolastoissa, niin Twilight Princessissä se ainakin näyttäytyy täällä metsätemppelissä sillä lailla, että apinoiden kanssa täytyy tehdä yhteistyötä. Ja me saatiin myös toi dungeon itemi, elikkä toi tuulien bumerangi. Bumerangikin ollut mukana Zelda-peleissä ihan ensimmäisestä pelistä lähtien, ja siitä eteenpäin varmaan melkein jokaisessa iteraatiossa jollakin lailla ollut mukana. Mutta ei muuta kuin seikkailuun. Ja kyllähän se nyt pikkusen harmittaa jättää toi luolasto kesken, mutta onneksi päästiin semmoiseen pisteeseen tosiaan ton sen luolastotavaran kanssa, että me päästään aika nopeasti sitten jatkamaan siitä kohtaa, mihin jäätiin. Ehkä täältä vaan, kun otetaan hämähäkit kuriin ja nuhteeseen, niin sen jälkeen sitten ollaankin jo tuossa päähubihuoneessa, josta pääsee eri suuntiin. Tässäkin joutuu vähän menemään edestakaisin ja palata vanhoille alueille, niin sieltä sitten löytyy lisää. No niin, meppä sinä siitä. Minä en tarvitse sinua, hämähäkki, kun menen tänne keräämään tarpeellista tavaraa. Elikkä toi tosiaan toi Gale-bumerangi, niin se on semmonen, jolla pystyy näitä tämän temppelin mekanismeja käyttämään. Elikkä justiin kääntämään noita laskusiltoja ja muita, niin. Ja täällä on itse asiassa yksi niistä mekanismeista. Täällä on tämmösiä tuulihyrriä, ja sitten tuossa maassa näkyy, että missä järjestyksessä ne pitää laittaa toimintaan, niin tosta noin vaan pyörremyrsky sitten bumerangin avulla avaa reitin eteenpäin. Simple as that. Kyllä. Ja siis tosissaan, siitä en muista, oliko puhetta vielä, mutta kun Twilight Princessihän on alun perin ilmestynyt GameCubeille ja Wiiille, niin Wiillä tämä peli, sen lisäksi, että siinä oli liikkeentunnistusohjaus oli päälle liimattuna, niin sen lisäksi se oli flipattu, eli peilikuvana. Ja kun minä itse pelasin sen ensimmäistä kertaa Wiillä tämän pelin, niin tavallaan tämä niin sanottu oikeinpäin oleva peli, eli se GameCubein Twilight Princess, niin se on jäänyt niin vähemmän tutuksi, vaikka senkin on tullut kyllä pelattua. Mut joo, täällä tosiaan näitä apinoita riittää. Kaikki täytyy pelastaa, jotta päästään sitten tuonne bossioveen, joka on tuolla ihan toisella puolella tätä. Midna sieltä selventää, että ajattelinkin, että varmaan tarvitsee tuota apinoitten apua tässä. Autetaan nyt sitten niitä loppujakin. Siellä vielä hämähäkkejä on. Aina pitää ensin hämähäkeistä huolehtia ennen kuin lähtee viiniköynnöksissä kiipeilemään. Sanottakoon muuten se, että GameCubein siinä alkuperäisessä versiossa, niin siinä ei ollut tällaista vapaata kameraa myöskään. Sekin on uusi juttu. Ja ei todennäköisesti ollut Wii-versiossakaan. Sanokaa, jos on väärässä, kaikki Zeldan tuntijat, mutta muistaakseni se oli niin, että tämä vapaa kamera ei ollut todellisuutta siinä pelissä.
Ja täällä itse asiassa täällä huoneessa nyt päästään näyttämään jälleen kerran yksi ominaisuus tästä. Eli sä pystyt haalia ton pommikirpun tuolta itsellesi ja sen jälkeen sen pommin lähettää nimenomaan johonkin toiseen suuntaan. Monta käyttöä on Dungeon Itemilla, jonka senkin on toki oppinut jo aikaisemmista Zelda-peleistä, jos on tullut niitä pelattua, niin... Niin. Ja siinä se sitten justiin onkin se oikeastaan se näiden luolastojen tämmönen niinku se tavallaan tragedia myöskin, että sä voit pelata ainoastaan yhden kerran nää ensimmäistä kertaa ja sitten tietysti jos unohdat sen, että miten sitä pelataan sitä tai miten sitä käytetään sitä dungeon itemia, niin sitten siinä tapauksessa myöskin tuota voi olla, että pääset pelaamaan vähän niinku ensimmäistä kertaa sitten. Tätä luolastoa. Mutta tuolla on sitten tosiaan seuraava kivi, joka pitää saada tykiteltyä pois, niin otetaan se pommi vielä kerran sieltä kätöseen. Pommi ötökkä. Niin sieltä saamme taas yhden apinan kaveriksi. Ja se oli sitten tämä huone tässä. Ei muuta kuin suuri paluu tuonne edelliseen huoneeseen. Kyllä armotonta tuulihyrrän pyörittämistä tämä eteneminen täällä. Joo, elikkä pari huonetta vielä näkemättä täällä Forest-temppelissä ja sen jälkeen on homma valmis. Tää on pienempi huone. Skaltua sieltä heti. Dead. Ja tuolla on itse asiassa tuolla alapuolella otetaankin toi meidän soihtu käyttöön, niin poltetaan tuosta jalat Linkin alta, niin saadaan apina sieltä häkistä pois. Noin. Elikkä yhtä apinaa vailla taitaa olla nyt sitten meidän tämä koko konkkaronkka. Se on tää kiipeileminen. Melkein mikä tahansa peli, erityisesti Zeldat, koska ne on kuitenkin samasta puusta veistettyjä, niin jotenkin toi Linkin kiipeily, niin se on aina... Sen jälkeen, kun Breath of the Wildia on pelannut, niin aina se jotenkin näyttäytyy yhtä semmosena niin kuin hitaana ja kömpelönä. Ja sitä on vielä nopeutettu tähän HD-versioon, että... Niin, nyt pääsemme näkemään, minkälainen on näitten meidän floormastereitten oikea luonto. Eli ne on jotenkin tämmösiä toukkia sitten, jotka kasvaa näistä laattojen pohjista. Kill! Sieltä kuuluu jo apinan kiljuntaa, niin ei muuta kuin tarkastelemaan, että mistä löytyy. Jaa. Olisi pitänyt kääntyä toiseen suuntaan tuosta. No, tulipahan nyt ainakin katsottua, että mitä kautta pääsee täältä pakenemaan täältä huoneesta. Elikkä tänne pitää mennä apinaa auttamaan. Ja täällä on myöskin tää
tuulihyrrä pasle, vai voiko sitä nyt pasleksi sanoa, kun siellä oli vaan kaksi tollaista hyrrää, jotenka kautta kummankin bumerangin piti mennä, niin... Ja oisko nyt sitten... Ui, että hyljan alfabeet! N-stämppi sieltä! Ui, että... Viulla olisi voinut käyttää noitten piirustusten ja muitten taiteilujen kanssa. Niin kuin esimerkiksi Super Mario 3D Worldissa pystyi kanssa ottaa niitä leimasimia, että sekin oli jopa 100% läpäisyn semmoinen kriteeri, että siinä pitää ne saada ne kaikki stämpit, jos sä meinaat 100% pelistä saada, ja niitäkin sitten tosiaan käyttää piirustuksissa ja taiteiluissa. Mutta nyt on oikeastaan, voi sanoa, että koko luolaston kaikki pulmat ratkaistu, ja näin ollen kokonainen apina vyyhti sitten meidät voi heilauttaa tuonne bossiovelle. Sehän on ollut 3D-zeldoissa erityisesti tämä, että dunkuissa pitää saada toi erikseen toi bossiavain, muuten sä et voi päästä sitä yrmyä vastaan. Kyllä se aina ensimmäisellä pelikerralla pikkusen jännittää se, että mikä täältä paljastuu täältä oven takaa, mutta sen on myöskin oppinut, että useimmiten se bossi voitetaan tavalla tai toisella aina käyttäen sitä dungeon-itemia, mikä sulla on. Tässä tapauksessa se on toi bumerangi. Ja kyllä, sitä käytetään tässä bossissa myöskin todella, todella liberaalisti. Elikkäs, tuolta myrkyllisestä vedestä nousee jättiläis-degubaba. Tai diababa pitäisikö sanoa paremminkin. Twilight parasiitti. Joo. Elikkä pommi pitää toden totta napata, mutta tuota niin se pitää tuota tehdä sillä lailla hallitusti, että otetaan se ensin kiinni ja sen jälkeen asetetaan se tonne diababan jommankumman suuhun sitten, niin homma etenee. Ja tuossakaan ei oikeastaan ole mitään muuta kuin se, että sä kerkeät leimata noi oikeassa järjestyksessä ennen kuin sieltä tulee syöksyä Linkin kimppuun. Mutta tämä oli vasta tutoriaali, oikeastaan voi sanoa, koska täältä tulee se varsinainen diababa sitten vasta. Ja tommonen Jestaksen dinosauruskasvi. Ja sitäkin vastaan on vähän niinku turha ämpyillä, koska noi pommit uppos tuonne myrkkyveteen sen siljen tien samalla lailla. Kun Mutta! Sieltä pomoapina saapuu meitä auttamaan. Elikkä hän kaivaa tuolta sitten pommiötökän. Ja kun hän tässä heiluu edes takaisin, niin voimme hänet lukita. Ja katsotaan, saataisko me iskettyä tuohon pääjehuun sitten. Pystytään kuin pystytäänkin. Tuleeko vielä apina pommin kanssa? Ja sieltä tuli saman tien myrkyn sauhuinen syöksy. No. Mutta hätä ei ole tämän näköinen. Otetaan täältä apinan pommi ja isketään se tonne taas tonne pääjehuun, niin... Se onkin sitten siinä. Armon isku. Ja eihän nää 3D-zeldojenkaan ensimmäiset bossit koskaan mitään, kunhan tietää mitä tekee, niin mitään ruudin keksimistä on ollut. Tietysti ainoa
vaaran paikka voi siinä olla se, että sulla on tässä alussa, kun sulla on vain 3 sydäntä, niin se, että jos sä otat liikaa osumaa, niin huonosti siinä käy. Mutta tietysti täällä on aina näissä bossiareenoilla, niin on myös ruukkuja ja heinää ja muuta, mistä sitten voi sydämiä saada. Mutta sieltä meidän ensimmäinen Fused Shadow, tällainen jonkin sortin varjomaski saadaan, että tää pikkusen eroaa siitä, että kun on etsitty justiin tota medaljonkeja tai sitten tommosia riipuksia tai mitä nyt ikinä näissä Zelda-pelien alussa tai jotakin helmiä, niin nyt sitten onkin tämmösiä jestaksen maskeja, niin sitä ei oikein, se ei oikein tunnu samalta. Mutta joka tapauksessa niin se valon henki Faraon meille sanoi, että meidän tarvitsee mätsätä meidän voimaton varjojen kuninkaan kanssa. Ja nämä Fused Shadowit on nyt sitten semmosia, vissiin semmosia niin kuin hämärän voimia, joita sitten Linkki pystyy käyttää ilta hämärän kuningasta vastaan, niin en tiedä kyllä miten, mutta ehkä se selviää tässä pelin aikana. Ja tietenkin yksi täysi sydän aina saadaan, kun possi on päihitetty dunkussa. Sehän on ollut jo maailman sivut Zeldassa tämmönen ominaisuus, jota ei kyllä käy perinteitä pettää. No niin, sankarillinen Linkkis on nyt saavuttanut oikeastaan ensimmäisen voittonsa, mutta Faraoni sieltä selventää, että älä nyt luule, että sä tällä yhdellä voitolla pystyt tämän iltahämärän pysäyttämään. Nyt seuraavaksi täytyy henki nimeltä Eldin täytyy käydä vapauttamassa. Toi Eldin myöskin ensimmäistä kertaa sarjan historiassa nimenä tulee. Ja myöskin hänen valtakuntansa niin on vaipunut tuonne iltahämärän alle. Elikkä itäiseen Hyruleen matkamme käy. Ja kun me mennään sinne iltahämärän alueelle, niin Linkistä tulee taas sinisilmäinen susi. No, ei anneta se häiritä, vaan lähdetään rohkeasti matkaan. Ja nyt muistetaan se, että mennään ostamaan se lamppuöljy siltä. Täällähän tämä onkin tämä kaveri. Öljypullo, niin siellä on meillä jo 2 pulloa sitten. Toisessa maitoa, toisessa öljyä. Niin, oliko se siellä metsätemppelissä? Se on hieno paikka. Vähän on hirviöitä, mutta elämme kovia aikoja. Niin, eli tuolla olisi niinku tommonen kivipaasi. Eli palataan sinne sitten myöhemmin. Mutta nyt ensi esiintyminen, Hyrule Field Team. Aivan mahtavaa. Tää on semmonen, minkä kaikki muistaa Twilight Princessistä. Tämä hyvin jotenkin ainakin itsestäni tuntuu, että tämä yrittää niinku saada tavallaan kanavoitua sitä Ocarina of Timein ensimmäistä kertaa, kun mennään tänne Hyrule Fieldille, eli tää niinku näyttäytyy tämmöisenä aivan valtavana alueena. Ja totta kai me voidaan täältä soittaa, mutta ei saatu Eponaa tässä vaiheessa. Ratsuksemme joudutaan mennä ihan apostolin kyydillä. Mut joo, tääkin Hyrule Fieldikin, niin vaikka tää on tämmönen iso paikka, ja kuten näkyy tuolta kartastakin, niin Linkki ei aivan hirveen nopeasti paikasta toiseen pääse. Niin
täälläkään ei ole loppujen lopuksi aivan hirveästi mitä pystyy tekemään, että tuolla on toi Hyrule Castle Towni ja sitten idässä se Eldin Volcano. Joten eiköhän mennä suoraan päätä vaan sinne minne pitääkin. Mutta täällä on joku musta seinä, sanoo tämä postimies, että on edessä. Mehän se tiedetään, että se on se iltahämärän alue, joka on laskeutunut sinne. Me kyllä tullaan näkemään tätä postimiestä aika paljon tässä pelin aikana. Että jos noissa oli noissa Wind Wakerissa ja sitten Phantom Hourglassissa ja sitten tuossa Spirit Tracksissa oli niitä postimiehiä ja postilaatikkoja ja ties sun mitäs. niin. Tässä on sitten postimies, joka juoksee linkin perästä sitten antaen aina sitten kirjeitä ja muuta roinaa. Mutta nyt lähestyy iltahämärän alue ja niin kuin Midna tässä sanoo, niin se oli lähempänä kuin arvasimmekaan. Eli siis toi iltahämärän kuninkaan langettama pimeys tänne Hyrulein kuningaskuntaan, niin se on tosiaan vallannut alaa täällä tosi laajalti, että toi Ordonin alue ja toi Faronin metsä, niin se oli ilmeisestikin näitä niinku viimeisiä paikkoja, jotka joutui sen valtaan, kun ei siellä Ordonissa osattu edes epäillä sitä, että mitään tällaista vois olla niinku edes tekeillä. Niin mielenkiintoista kuin se onkin. Mutta nyt tosissaan olemme jälleen kerran täällä Twilight Realmissä, ja sen johdosta sitten Linkki on sutena. Midna on taas onnellinen, että saa olla täällä omassa muodossaan täällä iltahämärän alueella. Ja kyllähän se on, kun Zelda-peleissä melkein aina on ollut tämmönen dualistisuus hyvin vallalla, eli ollaan hypitty niin kuin maailmasta, pimeyden maailmasta valon maailmaan ja sitten aikakausien välillä ja muita tämmösiä. Mikäs täällä haisee? Tässä se on sitten Twilight Realm ja tämä tavallinen maailma. Elikkä kun sutena meillä on tämä terästyneet hajuaistit, niin kun tätä seurataan tätä hajua, niin me voidaan löytää, minne noi kylän lapset on viety. Elikkä suoraan tänne eteenpäin. Täällä on näitä ilikeitä varjohirviöitä taas. Ja näitten ohihan me ei päästä ennen kuin ollaan kaikki pistetty kuriin ja nuhteeseen. Ja muistamme hyvin sen, että nämä pitää kaikki kerralla pistää pakettiin, muuten ei. Muuten niistä ei pääse eroon. Ja se pitää muistaa myös, että okei, ei niitä kaikki yhdellä kertaa tarvitse saada, kunhan vaan sitten ne kaksi viimeistä niin on kerralla, ettei se viimeinen sitten pääse tuolla huudollansa niitä herättämään. Mutta joka tapauksessa meillä on nyt, kun siirryimme tänne Eldinin provinssiin, niin on tämmönen rotko, jonka ylitte pitäisi päästä. Ja Midna meidät patistaa sitten, että lähdepäs etsimään sitä siltaa tuon rotkon ylitte. Elikkä Midnalla on voimia, jolla hän pystyy siirtämään sitten Linkkiä paikasta toiseen. Sellaisissa paikoissa, missä ollaan taisteltu justiin noita varjomonstereita vastaan, niin niiden välillä pystyy teleporttamaan. Oikein kätevä juttu, koska siis tässähän nämä etäisyydet on paljon pidempiä kuin esimerkiksi Ocarina of Timeissa on. Ja mitä siihen siltaan tulee, niin nyt
kun tänne Faron Woodsiin teleporttasimme, niin en tiedä, todennäköisesti ette panneet aivan hirveästi merkille tätä lautaseinää, mikä tässä oli silloin, kun tänne viimeksi tultiin, mutta joka tapauksessa nyt se on ihan selvää, kun ollaan lähdetty eriksensä etsimään tällaista siltaa. Niin. Joo, pelkäsin, että nyt harpataan tänne ilman siltaa, mutta Midna ottaa sen sillan iltahämärän voimillaan tuolta ja muuttaa joksikin varjopartikkeliksi ja sitten varppaa sen tuonne sinne, mistä tultiinkin. Ja tää on kanssa yksi semmonen teema, mitä me tullaan tekemään tässä tämän pelin aikana useampaankin otteeseen, eli käydään etsimässä tämmösiä maaston palasia, joilla sitten päästään etenemään alueelle, johon ei ole aikaisemmin päästy. Ja Kakariko Village oli tämän portaalin nimi. Elikkä siitäkin jo saamme osviittaa, että ollaan tämmösiin niin kuin tutun nimisiin ympäristöihin menossa, että ei sellaista 3D-Zeldaa ole, jossa ei Kakariko Village jossakin muodossa ole, että toki tuossa Wind Wakerissa se ei ole varsinaisesti Kakarikon kylän nimellä. Mutta niin kyllähän se Outset tai Windfall Island, niin siellä aluksikin soi Kakariko kylän se teema hieman tyyliteltynä. Ja kyllähän se nyt muutenkin on semmoinen niin kuin hyvien ihmisten kylä, että siinä mielessä voi niin melkein sanoa, että Kakariko se on. Kun nythän periaatteessa ollaan Hyrule Fieldillä edelleenkin, ollaan vaan Eldenin provinssissa, niin nyt sitten päästään sinne varsinaiseen Kakarikon kylään, joka on tämän Eldenin tulivuoren juurella. Vähän niin kuin Kakarikon kylä Ocarina of Timeissakin oli sen Death Mountainin luona. Joo, ja tässä nyt päästään tosiaan näkemään tämä ominaisuus, että sun ei välttämättä tarvi saada näitä mörrejä kaikkia samaan syssyyn, että kunhan sä ne kaksi viimeistä saat tiputettua samalla kertaa, niin saadaan portaali tännekin paikkaan sitten. Ja siellä itse asiassa onkin sitten tämä seuraava valon henki, eli Eldin. Aina tämmösen pienen vesiputouksen ja vesilähteen luona he vaikuttavat. Ja nyt pääsemme jälleen kerran keräämään valon pisaroita. Ja sanoin edellisellä kerralla, että Spirit Tracksissa kerättiin valon pisaroita, mutta eikö se ollut Phantom Hourglass, jossa niitä valon pisaroita kerättiin. Ja sitten kun ne pisarat oli kerätty, niin sen jälkeen sitten oli mahdollista vahingoittaa niitä fantomeita. Sekin löytyy meikäläisen kanavalta, se koko adult timeline nyt siihen pisteeseen, mihin se on saatu. Ja varjohyönteisiä lähdetään mettästämään. Niitä löytyy täältä Kakarikon kylästä ja sitten niitä löytyy Death Mountainilta kumpaakin. Ja kattokaa ja ihmetelkää, siellä on tosiaan tämä näiden nuorukaisten haju menee tähän rakennukseen. Katsotaan, päästäisikö me sinne kiertämään jotakin kautta. No niin, sieltä Midna löysi meille reitin. Näin!
täällä pistetään vaistot päälle, niin täällä on kuin onkin koko konkkaronkka, talo, malo, Beth ja sitten Kakarikon kyläläisiä. No minä en näe niitä mustia mörrejä missään. Elikkä he ovat tulleet tänne, tai ovat suojautuneet tänne noilta varjohirviöiltä. Ja täällä on ilmeisesti, onko se sitten kylän seppä, joka täällä pelottelee lapsia, että sitten kun ne varjopedot pääsevät tänne, niin siitä seuraa murkinointia. Ja vaikka täällä sitten, en tiedä, onko kyläpäällikkö vai mikä lie shamaani onkaan tämä intiaanin näköinen tyyppi, niin yrittää lapsia suojella totuudelta, niin seppä sanoo, että joo, että kyllä täällä äsken jo nähtiin, että sieltä meni kaupanpitäjä, meni monstereita tapaamaan, niin ei mitään, siellä tuli menehtymistä ja niin meillekin käy, mutta Barnessi sieltä yritetään vaientaa, vaikka vahinko on oikeastaan tullut jo tehdyksi. Renado oli tämä päällikkömies tässä. Kellariin olisi mahdollista mennä piiloon. Kun kaikki kynttilät on sytytetty, niin kellariin pääsee. Ja siellä saman tien on mies valmis sytyttämään kynttilän, mutta vissiin siellä kellarissa, kun on niitä varjohyönteisiä, niin ei sinnekään uskalla kyllä mennä. Beth on luottavaisin mielin, että Linkki tulee pelastamaan meidät kaikki, ja ilmeisesti täällä sitten Colin ja kumppanit niin tuntevat myös Linkin läsnäolon jotenkin täällä, vaikka eivät häntä näekään, kun hän on ihan toisessa ulottuvuudessa. Toki he ilmeisesti ovat molemmat samassa ulottuvuudessa, mutta kun he ovat tommosia tuossa henkimuodossa, niin he eivät sitten Linkkiä sutena pysty näkemään. Että tavallaan ovat eri olevaisuuden tasoilla. Joo, ja siinä tuli taas puhetta prinsessa Zeldasta, että hän tosiaan on tämän valinnut tämän oman, tai oikeastaan tämän kaikkien Hyrulessa olevien olotilan sillä, että hän antautui tolle iltahämärän kunkulle, kun hän tuli vaatimaan sitä. Mutta siinä hän oli tosiaan oli panoksena ei pelkästään Zeldan itsensä henki, vaan koko hänen kansalaistensa, niin hän sitten katsoi parhaaksi, että nyt ei vaaranneta sitten enempää näitä alamaisia. Ja täällä oli kuin olikin 3 kappaletta heti näitä valonpisaroita. Hyvä. Sitten päästään tuolta ylös ja pois. Se on kyllä hämmentävää justiin tää, että vaikkei niin kuin Zelda-peleissä ennen Breath of the Wildia hypättykään, jos ei Link's Awakeningia. Ja no itse asiassa kyllähän tuossa hypitään tuossa Minish Capissäkin. Ja tietenkin Adventure of Linkia unohtamatta, sehän on yksi suurimmista hyppylinkkipeleistä. Mutta hei, mehän ollaan nyt hautuumaalla, eli sen kellarin kautta pääsi tänne harppaamaan tänne hautuumaalle. Ja kartassahan näkyy nämä valonpisarat. Eli kannattaa kaikki tarkasti kerätä.
täällä on oikeastaan voi sanoa, että tää koko kylä on vähän tämmöstä niin kuin yhtä isoa puslea sitten, että melkein kaikki talot joutuu käydä lävitse jollakin lailla keräten noita valonpisaroita sitten, että täälläkin on, tuolla näyttää olevan takassa toi varjohyönteinen, niin sehän sieltä tulee, kun vähän pistetään polttaen, niin se ei siitä tykkää. Mitäs täällä on? Äläkääs hätistäkö kansalaisia täällä. Että. Meinasin sanoa, että kohta on varaa ostaa vaikka mitä, mutta mehän käytettiin 100 rupeita jo siihen öljylampuun, niin ei nyt oo ihan mihin tahansa varaa pistää rahojansa. Onkos täällä nyt enää mitään? Ei taida olla. Valonpisarat on kerätty täältä majatalosta. Voidaan poistua paikalta. Mutta minkä kautta poistutaan täältä? Ja loppukakarikon kylä sitten raidaukseen. Jos on jännä tää Kakarikon kylä, niin tää muistuttaa tämmöstä niinku jonkin sortin tämmöstä lännen elokuvaa, jotakin tämmöstä aika ahdasta kanjoniin rakennettua kaupunkia. Täällä olis kylän raitilla olis kuule tekis terää käydä vaikka semmonen kaksintaistelu. Valonpisaroita. Siellä. Njam. Kiitos vaan. Täällä ei taida muuta sitten ollakaan. Päästäänkö me pois täältä? Mitna. No niin, nyt se sitten suvaitte antaa sen reitin pois. Äsken oltiin justiin samassa paikkaa, mutta ei suvaannu antaa reittiä meille. Okei, valonpisaroita. Katsotaan, pääsisikö tuolla on ainakin ikkuna, mistä pääsee sisälle. Oh, syttyvää. Siellä. Bingo! Elikkä vielä 6 kappaletta valonpisaroita. Tää on vähän laajamittaisempi keräily. Tai siis yhtä paljonhan noita on, mutta ne on laitettu vaan tota laajemmalle. Hei! Sinne meni. Varjokuoriainen. Ja tää on ilmeisesti nyt sitten sellainen paikka, jossa kun pistetään tuli takkaan, niin sieltä lähtee varjokuoriaiset lentelemään. Ja täällähän on myöskin syttyvää tämä koko paikka täynnä. Ja Mitna jo lähti menemään, niin eiköhän mekin häivytä paikalta. Joo, siitä saadaan ihan oma tämmönen niinku cutscene, että toi pommivaja räjähtää tuolta ja sen myötä sitten
noi varjohyönteiset myöskin menehtyy ja... Ai että, mitä syyllistämistä. Midna on heti, että... Joo, että eikö nyt olisi mitään niinku lempeämpää tapaa metsästää noita varjoyököjä, että sä tuhosit jonkun kotitalon. Linkki ei välitä, kunhan vain saadaan... Saadaan valon pisarat kerättyä, niin... Se oli tuota... Pakollinen paha. Pääseeköhän tonne? Täällä on... Joo, siinä on semmonen barrikaadi, että siitä ei nuo vaan mennäkään. Sen sijaan lähdemme tänne kohti Eldinin vuorta, joka on osa Death Mountainia. Ja täällä saadaan sitten nähdä toisenlaisia henkiolentoja. Nimittäin nyt kun hyppäämme tänne, niin tutustumme Twilight Princessin goroneihin. Täällä on vissiinkin jonkinlaisia ongelmia goronien ja ihmisten välillä. Mutta ei anneta sen häiritä itseämme, mennään vain etsitään valonpisaroita. Tuolla itse asiassa näkyykin kartassa noi kaikki kolme valonpisaraa, että... Ja sen lisäksi tuolla näkyy myös tuulikivi. Tuulikivi, josta toi kultainen susi meille kertoi. Ja me saadaan opetella ulvomaan kuuta. Eli siis tosiaan noi tuulikivet, niin ne liittyy tähän kultaiseen suteen, joka meille on opetti edellisessä osassa sen miekkatekniikan. Niin nyt kun se opettaa meille laulun tai ulvonnan, niin samalla paljastuu hänen seuraava olinpaikkansa meille. Ja itselleni ei tietenkään avautunut tämä laulu, koska kuten Let's Play eli Pelataan sarja osaa meille kertoa, niin tässä vaiheessa en ollut vielä pelannut Majora's Maskia, koska kyseessähän oli toisinto Song of Healingista, joka on yksi tämmöistä pääteemoista tuossa Majora's Maskissä. Siellä Ordona-provinssi, siellä on tuota meillä mahdollisuus päästä sitten uusi miekkatekniikka oppimaan. Mutta ei vielä. Nyt on tarkoitus kerätä loputkin valonpisarat täältä Death Mountainilta. Ja... Oi että. Sitten katsotaan, mitä sen jälkeen tehdään. Ja tässä on nyt sitten tämä goronien asuinsijat. Nääkin näyttää vähän tämmöisiltä ankeilta, rötisköiltä suorastaan, jos näin saa sanoa. Sen lisäksi heillä on täällä myös omat varjohirviönsä aiheuttamassa kinaa kansalaisten keskuudessa. Täällä on niinku tämmönen ihan oma loosi tällä yhdellä varjoököllä, niin josko me saataisiin... Nyt
ottaisin sitten. Ajattelin, että olisi saanut noin molemmat 12, mutta tuota, niin otetaan nyt sitten nämä omana pakettinansa täältä. Niin eivät sitten herättele toisiaan. Yes. Saadaan tännekin harpattua sitten kun on aika. Hei, Midna. Päästäänkö me loikkaamaan? Päästäänpä hyvinkin. Pitää vaan katsoa, ettei toi suihkuttele toi. Joo, siellä seistiin vartiossa. Hei! Oliko täällä meille... Ei kun ei, Linkki osaa tuosta kiivetä. Meidän täytyy mennä... Mennä tätä kautta kuitenkin. Du-du-du-du-du. Varjoököjä. Väljäljäljäljäljäljäljäljä! Oi oi! Jestas. Siinä! Siellä yritti soluttautua näiden mustien varjoököjen joukkoon, mutta ei onnistunut! Täältäkö meille löytyy sitten viimeinen? Ei, täältä ei päässykään. Meidän täytyy mennä jotenkin toista kautta. Etsimään se viimeinen varjo, eikö? Ehkä sieltä kuitenkin pääsee hyppäämään sieltä tuota, mistä ajattelin, että ei pääsisi. Vai kenties? Voiko olla? No tuosta ei kyllä pääse, koska noi hanat aukeaa niin kuin saman tien tossa. Ehkä me sitten kuitenkin mennään tänne katsomaan, että josko sinne pääsis tonne. Midnaa! Ei, kun se on täällä seinässä se varjo, eikö? Noni. En garde! Yes, viimeinen valonpisara. Ja armeliaasti teleportataan meidät täältä Death Mountainilla takaisin Kakarikon kylään. Ja näin ollen sitten varjojen valtakunta pakenee ja Linkkikin pääsee takaisin omaan olomuotoonsa. No niin, älä unohda sitä Fused Shadowia. Meidän täytyy se käydä hakemassa. Mutta sitä ennen tervehditään uutta valon henkeä, nimittäin Eldin itse. Täältä kunnioittaa läsnäolollaan. Kyseessä on jonkin sortin tämmöinen valopöllö. Eldini, hän ollaan alueena nähty, niin sitten Skyward Swordissa ja myöhemmin sitten Breath of the Wildissa myöskin. Ja se Fused Shadow niin on tosissaan näitten tota, niin Goronien pyhillä alueilla. Mutta sielläkin hirviöt valtaa alaa, niin kuin kaikkialla muuallakin. Sinne täytyy mennä miekkaa näyttämään. Mutta näin ollen sitten myös Linkin
pelastustehtävä on saatu suoritettua, nimittäin Ordonin lapsukaiset sieltä pääsevät. Valitettavasti sieltä laitettiin yksi maanrakoon. Colin nimittäin. Talomalo ja Beth sinne juoksivat suoraa päätä Linkin sylykkyyn. Renado, kaupungin shamaani, kyllä. Ja sieltä sitten Seppä, jota ei esitelty ollenkaan, vaan Luda, shamaanin tytär. Ja ilmeisestikin sitten noi ihan tavallisetkin möröt, niin onko se sitten niin, että hekin tuolla varjojen maassa jotenkin joko menevät sekaisin tai voimattomiksi, mutta joka tapauksessa he olivat jättäneet lapset tänne ja Redona kävi sitten pelastamassa heidät tuonne sisätiloihin, että ei kuolo korjaisi. Ja kuten Colin ja Malo tässä selventävät, niin tämä on ollut kuin elävää painajaista. Goronit ovat ilmeisesti sitten olleet ystävällismieliä Kakarikon kylän asukkaille aikaisemmin, mutta nyt he ovat sitten ruvenneet vihamielisiksi, eikä ihmisiä enää päästetä tuonne kaivoksiin. Että jotakin täällä taustalla tapahtuu, jotakin salakähmäistä, ei muuten voisi tämmönen niin kuin tämmönen heimo yhtäkkiä lempeä heimo muuttua tämmöiseksi vihamieliseksi. Ja kyläshamaani on ottanut hommakseen sen, että koronien ja ihmisten välit pitää saada takaisin entiselle tolalle. Joo, mennäs käymään täällä graveyardilla, koska olin näkevinäni, että täällä oli jotakin, mitä voi lampulla sytyttää, soihtuja. Siinä on näköjään parhaat päivänsä nähnyt tämä hautausmaa. Ja Linkillähän on haudanryöstö kokemuksia yllättävän paljon aikaisemmistakin peleistä. Ensimmäisestä Legend of Zeldasta lähtien hän niitä on noita hautakiviä siirrelty ja sen koommin sitten on löytynyt aina milloin mitäkin. Joskus tunkkuja ja joskus jotain muuta. No niin, nyt rupeaa olemaan rahamäärä sellaisissa sfääreissä, että täältä ehkä päästään joskus ostelemaan jotakin arvokasta. No anyway, täällä ei nyt taida tällä hetkellä olla paljon sen kummempaa toi. Zoras Sapphire kuvio tuolla kivessä toki kertoi siitä, että hyvinkin saatamme tulla tänne myöhemmin uudestaan. Täällä ei aivan hirveästi mitään muita henkiä täällä kaupungissa sitten näkynytkään, että voiko siitä päätellä, että tää kylä on nyt sitten aavekaupunki, jos ei lasketa mukaan justiin näitä kylän vanhinta ja sitten tytärtään ja tätä Barnesin pommikauppaa. Barnesi on tosiaan täällä aivan murheen murtamana, koska hänen ruutinsa on täältä räjäytetty taivaan tuuliin. Oi, kuka on voinut tehdä tämmöisen ilkityön?
No, sehän oli parivaljakko, Linkki ja Midna. Ei muuta kuin kohti ylpeiden Goronien asuinsijoja. Ja täällähän me ei ollakaan käyty vielä Linkin ihmismuodossa, niin Linkki osaa toki kiivetä tällaista köysitikasta, mihinkä susilinkki ei pysty. Ja siellä on vastustamassa meitä Goroni. Ja vaikka Linkki onkin legendan sankari, niin hän ei Goronin voimaa pysty vastustamaan. Mutta, meillähän oli muutakin tekemistä kuin tänne Eldinin tulivuoreen meneminen, vaan mieleen tulee esimerkiksi toi kultaisen suden kohtaaminen. Liian vaarallista on mennä tuonne Goroneja tapaamaan. Meidän täytyy mennä Bone oppiin. Ja hänhän on Ordonin pormestari. Kyllä. Ehkä me lähdetään sitten kotia kohti, kun kukkerta noi Goronit ei päästänyt ja Bow meille sitten Goronia vastaan painimista opettaa. Mutta mitä täällä tapahtuu? Onko se... Se on Epona! Vanha kunnon... Hui kauhia! Sinnehän meinas jäädä Linkki aivan alle. Yritetään kesyttää Epona uudestaan ja... Epona! Näin saimme kesytettyä itsellemme vanhan kunnon ratsun. Yes. Eli nyt meillä on hevonen. Ja näin pitäisi päästä tuonne Ordoniin sitten paljon nopeammin kuin mitä muuten olisi mahdollista päästä. Yeah. Voi postimies, sä pilaat tämän hienon Hyrule Fieldin musiikin. Ahaa, OK lähetti kirjeen. Elikkä juurikin tämä Nightmare Fuel ihmiskana. Ehkä me luetaan kirje vähän myöhemmin. Nyt mennään eikä meinata. Ja siellä tosissaan varjojen maa pitää otteessaan Hyrulein kuningaskuntaa. Ote on kumminkin hellinnyt tuolla Eldinissä ja Ordonissa, niin
siihen itse asiassa voisikin olla hyvä lopettaa tältä erää, kunhan päästään tänne Ordonin tai Faraonin metsään, niin voidaan pistää tallentaen. Joo, ja kyllä, mikä siinä Eponalla ratsastellessa mukavaa puuhaa. Mutta tällä kertaa täältä tähän. Seuraavalla kerralla katsotaan, päästäänkö jo Eldinin vuoreen luolastoja tutkimaan vai mitä tapahtuu. Mutta tältä erää minä ja Linkki sanomme, että se on moi!